Juuri päättynyt peli Tuto-Hokkeita vastaan päättyi 2-3. Haastattelussa Julius Hermonen, mihin ottelu ratkesi? Kyllä se siihen meidän kolmanteen erään, että siinä me ei oltu kyllä ollenkaan läsnä. Että kaveri sai siihen aika pahaan paikkaan sen viimeisen maali, että noin lopussa. Niin vähän ikävä, mutta ei mitään, ensi viikolla jatkuu. No, minkälaisia onnistumisia ottelusta löytyy ja missä jää ensi viikolle parannettavaa? No kyllä me oltiin siinä ensimmäinen ja toinen erä, niin me oltiin ihan hyviä, että saatiin siihen tosiaan pari maalia tehtyä, mutta kyllä tuo pitää koko 60 minuuttia pelata kunnolla, että ei se peli kestä 40 eikä 20 minuuttia, vaan se 60 minuuttia. Se pitää parantaa. Sä oot nyt kantanut kultaista kypärää tässä ja edellisessä pelissä. Minkälaisena sä näet oman vastuusi ja vastuusi tässä joukkueessa? No, mä pyrin itse tekemään kaikki asiat silleen huolella ja sitä kautta tulee onnistumisia, että en silleen itse hirveästi tykkää kantaa mitään semmoista viittaa päällä, mutta tekee asiat hyvin, niin onnistumisia tulee. Roki, alkukausi on mennyt hyvin. Millaisella fiiliksellä joukkue on tällä hetkellä? No, tosi hyvillä fiiliksillä. Meillä on hyvä joukkuehenki tuossa joukkueessa ja kaikki kyllä tykkää aina tulla hallille aamuisin ja näin poispäin. Hyvä meno. Ja onnistumisia on tullut laajalla rintamalla. Mikä on positiivista? Millaisena sä näet oman panoksesi tähän mennessä ja tulevaisuudessa? No, en tiedä. Totta kai onhan se hienoa, että niitä onnistumisia tulee ja näin poispäin. Ja aina niitä jollekin tulee. Kiva, että nyt on tullut mulle ja koetaan pysyä samanlaisena. Jees, kiitoksia ja onnea tulevan viikon peleihin.